No niin, eli meillä on päätty peli tässä 13-6 vieraan eduksi. Ja meillä on täällä Toni Valkeajärvi ja tuolta Ilveksestä ja Petri Kauko Happeesta. Ja, miten tää teidän Happeen kausi on lähtenyt sitten tässä käyntiin nyt? Viime kaudella tosiaan pronssipelissä niukka tappio ja silleen. No hyvin on lähtenyt kausi käyntiin, että pelkkiä voittoja tullut, niin eikä sitä sinänsä paremmin olisi voinut lähteä. Että eihän nyt peli ole missään nimessä vielä valmista, mutta hyvä suunta on kyllä. Miten joukko on kehittynyt viime kaudesta? Kyllä mä sanoisin, että ollaan saatu vielä fysiikkaa paremmaksi, liikettä lisää ja löydetty tuohon aika hyvät ketjusuunnitelmat ihan loppukautta. Tuleeko mieleen jotain, mistä olisi sitten taas parannettava varaa tuleviin peleihin? No varmasti paljonkin on parannettavaa, mutta kyllä tänäänkin niin ei tuo puolustuspeli nyt vielä mitään hirveän hyvää ollut. Että siinä varmaan. Joo, ja sitten Ilveksen puolelta, että miltä tämä liigavauhti on tuntunut? Tässä on muutama peli ollut alla nyt liigatasolla. Kyllä tämä hyvältä tuntuu, että pari ekaa peliä ollaan päästy hyvin pelaamaan. Tiukkoja pelejä, nyt tää 3 sellaista repsahti ihan täysin. Että siellä lähdetään nyt ensi viikolla katselemaan ratkaisua, että mitä siinä tapahtuu. Niin mitä sitten löytyisi semmoista parannetta, että tuodaan pisteet kotiin ensi peleistä? Puolustusnöyryys ja terävyys maalipaikoissa, niin kyllä paikkoja on ollut. Mutta se ei riitä. Että on paikkoja, pitää vaan pistää sisään. Niin. Joo. Kesällä varmaan on sitten kova treenitahti kuitenkin. Kyllä. Parempaa suuntaan nyt yli puolella. Joo. Okei, kiitoksia. Joo, ja sitten valmentajien puolesta Seppo Pulkkinen, miten sun mielestä kausi niin lähtenyt käyntiin ja mitä nyt lähtiin tavoittelemaan sitten? No, erittäin hyvin alkanut 4 voittoa, 4 pelistä 3 vieraissa. Ei paljon paremmin voisi lähteä liikkeelle. Ja tästä pelistä totta kai lähtiin hakemaan sitä voittoa, mutta ennen kaikkea tiedettiin, että tulee kova ja taisteleva joukkue vastaan ja siinä oltiin kyllä oikeassa. Että sitä hemokontrollia, paineen kestoa, sitä tässä lähdetään koko ajan opettelemaan ja parannetaan koko ajan siinä, mutta vielä jäi vähän parannettavaa. Joo, eli siis mikä sitten olisi niin tavoite tälle kaudelle, että viime kaudella oltiin 4. siellä? No jos on viime kaudella 4, ei voi tavoitella 5. tai 6. sieltä. Sitten lähdetään ihan sinne mitalipeleihin taas. Kyllä, se on oikeasti sanottu, että näin lähdetään. Ei siinä katsoa, totta kai sinne yritetään ja hyvin on alkanut, että kyllä siinä mielessä ihan oikealla tiellä ollaan. Että toki Pirokuvia vastauksia on vielä paljon edessä. 4 kerrosta vastapalautta, että ihan on Joo. Sitten Risto Koljonen täältä Ilveksen puolesta, että miltä tämä liigaan nousu nyt näyttää sun mielestä ja mitä kaudelle sitten taas lähdetään tälle kaudelle tavoittelemaan tällä liigasta? No, niin kuin mä oon sanonut monta kertaa, että kyllä me sinne 8 parhaan joukkoa haetaan runkosarjan jälkeen, että ollaan siellä playerissa mukana. Ja selkeästi se on turha lähteä niin spekuloimaan, että pelataan vaan sarjapaikasta. Sillä tulee ainakin 100 kaikkien koko ajan. Mutta tänään nyt vähän vaikutti siltä, että kunhan oltiin mukana. Että vähän meni oman pään pelaaminen, suoraan sanoen, sukille. Ne petti, mistä terotettiin, että mistä kaveri tekee maalit, niin sieltähän ne niitä paukutteli sitä tuossa viimeisessä. Selkä nousi liikaa. Ja hermokontrolli on semmoinen, mitä tarvii meidän parantaa koko ajan. Joo. Mikä sitten näkisit suurimpana vahvuutena joukkueella? No niin kuin tuossa 2 erää pelattiin, niin hyvä taisteluilme ja pallollinen peli, että sitä vielä kehitetään ja saadaan se menee sellainen putkeen, niin hyvä tulee. Joo. Kiitoksia näistä. Jos.